koskaan et just siinä, kun oli ensimmäinen kerta. Tämäkin on nyt on semmoinen ulkona, mutta mä luulen, että se saisi varmaan jäädä sitten kattomaan. Sitten teet vahvies, kun saadaan joku lämmössä tulokasta. Se on asuttu. Mitä radat on nyt? Ponni on. Tämä on siis kenttäkirkolo on ponni. Tässä oli vaihtoehto. Ja sitten siellä on siis Otalampi vähän pidemmällä ihmisvälissä, Odilampi ja Otalampi. Odilampi on ennen kalaa. Joo, no se on ihan sikkoja. Mä katoin, että 5,5 saa tosiaan tehdä 300 täältä. No se on sama matka kuin tässä ylössä. Se on 1600 metriä. Jotain on riittävästi.
mielestä ne on eli naukeilta, niin sillä lähtee noin hintien tielle menevät. Joo. 3-4-5. Kaikki, mitkä menee sinne Viinintieltä Espoon puolelle, niin kaikki pysähtyy sinne. Joo.